Tänään tulee skuuttiparkkivideo. Tänään ei pelkkää, vaan me käydään kuvaan pari tuimahypyt. Tai siis yksi. Ja sitten tänään kuvataan kameralla eikä puhelimella. Niin. Ja nyt mulla on uusi mikki myös testissä. Tai siis mikkitestissä. Niin. Se oli siinä se intro. Tuolla mun iskä niin pistää mun takarengasta kuntoon ja tässä videossa me käydään skuuttiparkilla ja käydään uimassa. Täällä ollaan Ylöjärven skeittiparkilla, niin on lämmin ja on hyvä keli ja katsotaan mitä temppuja tänään lähtee, mutta katsotaan. En tiedä. Moro! Seuraavaksi tähän skuuttiparkkiin esittelyyn, niin mä pistäisin tuohon tuohon mun kameran, niin mä käyn esittelemään vähän tätä skuuttiparkkia. No niin, tästä voi tällainen hypätä tai sitten mennä vaan ja tässä on tällainen. Voi mennä joku tästä tai sitten täältä, että tästä hyppää tonne. Tai sitten että tosta hyppää tonne. Ja sitten tässä on tällainen putkiramppi. Niin. Vähän erikoinen, tai ei ole erikoinen, mutta tää tällainen nousee tänne ja niin. Sitten tässä on tällainen ramppi, että tää niinku tästä voi hypätä tonne tai sitten vaan mennä tosta alas. Ja sitten tässä on tällainen ramppi, mistä me kohta mennään. Sitten täällä on tällainen ramppi, vähän pienempi kuin toi. Mutta nyt me lähdetään tonne keskelle parkkia. Eka lasketaan tää tästä. Tuosta hypätään tää yli. Tässä on tällainen iso boksi. Tuossa oli äsken pieni boksi, minkä yli. Siinä on Fible-boksi. Tässäkin on tällainen. Tästä voi mennä alas. Sitten tässä on tällainen. Tästäkin voi mennä alas. Sitten tässä on tällainen, että tähän voi hyppää manuttamaan. Sitten tästä alas. Sitten tässä on tällainen ramppi. Tässä on tällainen ramppi. Juu. Sitten tästä voi hypätä tonne. Mä uskalla hypätä, mutta mennään kohta vasta. Sitten tässä on tällainen ramppi. Samanlaiset. Sitten mennään hyppää täältä alas. Sitten tässä on tällainen. Tossa on portaat, reili. Tässä on tällainen pyris. Tällainen. Sitten tästä voi hypätä. Ai mä näytin tän jo. Siinä mennään näitten. Tai niin. Se on hyvä esittely. Juu. Se on siinä. Terve. Terve. Tästä mennään tästä. Sitten mennään tästä. Sitten mennään lujaa. Mun iskä ei varmaan pysy perässä. Sitten hypätään tosta tolleen. Sitten tosta noin. Uippujoin. Sitten tänne ja No mennään pysyä sun perässä. No, sitä mä vaan sanoinkin tähän mikkiin.
Mutta iskä ei varmaan pysy mun perässä. Eikä pysykään. Anna mennä. No niin, ja tosta hypätään. Sitten tosta hypätään. Sitten mennään tästä sitten mennään täältä. No niin, tosta sitten tosta noin hypättiin. Sitten tänne ja alas. Ja sitten uudestaan hypätään tosta. Sitten mennään tosta. Sitten tästä hypätään. Ui. Sitten tosta. Sitten mä yritin tuossa nousemaan nuolia. Ehkä pysy perässä. Entä kummalla enemmän hiki? Iskellä vai pojalla? Tällä. Tosta noin. Tosta hypätään. Tosta. Ei varmaan kamerassa näy, mutta mä hypin tällä aika korkealle. Siitä niin uudestaan. Sitten mennään ton yli. Sitten käydään kääntymässä täällä. Tässä käydään kääntymässä. Sitten mennään täältä. Sitten tosta ja sitten tosta ja sitten mennään. Olisiko muuten aika mennä? Josta noin kulmahyppy. Oho. Länsi yli. Ländin. Sitten mennään täältä. Tästä noin lasketaan ja hypätään tuon yli. Sitten hypätään tästä. Ja sitten mennään täältä tosta. Sitten ollaan täällä. Kommentoi Kaalas teidän parhaat skuuttitamput, mitä olette tehnyt. Tai skeitti. Sitten tosta sitten tosta ja tosta. Nyt pitäisi kuulua hyvin, niin ei tarvitse pysähdellä puhumaan, kun on mikki käytössä. Ei ihan mennä sataisen. En mä ois yrittänyt. Oliko hyvä rani? Ja oli. Se on retkihiasen. Tiina, samanlainen. Samanlainen kuin Rebelwerksin retkihiasen. No niin, nyt vedetään tämän päivän ensimmäinen kombo. Tosta dropataan ja sitten tosta dropataan ja siinä se olikin se kombo.
Nyt mä menen tosta. Kohta näette. Nyt mä lasken tän alas. Siitä niin. Mitäs sanoisit, jos siirryttää seuraavaan kohteeseen? Ai mihin? Järveen. Ei kun ai niin joo. No seuraavaksi siirrytään järveen. Rupeaa olla sen verran kuuma päivä. Niin. Onks ollut kiva skuuttikerta? Oh. Äijä sai hyviä temppuja tehtyä. Niin. Mut seuraavaksi oli puhe, että otettaisiin rintaremmit mukaan, niin saisi kameran tähän näin kiinni, niin se olisi vähän kivempi eikä painaisi kypärää. Se on täällä, kun se kamera on aika painava ja se Niin. vetää kypärää vinoon. Niin. Mut joo, tehdään tästä tämmönen taikasiirtymä ja mennään uimaan. Tällainen. Yes. Ja boom, me ollaan tällä järvellä. Taikuri. Niin. Äijä onnistui siirtymässä. Tällainen kuuluu siirtyä järvellä. Niin on. No niin, nyt oltiin skuuttiparkilta pois ja missä me ollaan nyt? No Räikäjärvellä. Räikän rannalla. Räikärannalla. Nyt oli hikinen skuuttipäivä takana, niin Katsotaan pystyykö kuvaa pari hypyt, kun tuolla on vähän väkeä tuolla laiturilla, mutta eiköhän me pystytä. tuossa alussa ainakin on jo paljon väkeä. Ei siinä ole yhtään väkeä. Sitten vaan hikisen skuuttipäivän jälkeen Järveen. järveen pomppu. No eli almenema. Nyt ollaan tullut täältä skuuttiparkilta ja Räikältä uimasta, niin semmonen oli meidän päivä ja tilatkaa kanavaa ja tykätkää videosta, niin koitetaan saada tämän vuoden aikana 100 tilaa ja kiitos kun katsoit videon loppuun ja se on moro.